Me on Jorma Häikkinen, 50V, me on kaupungilla hommissa IT-puolella. Niin, että mitä minä niin kuin tarkalleen teen siellä hommissa? No, sitä on vähän vaikea ehkä selittää tuollaiselle maallikolle, että se IT-hommia. Mä olen Inkeri Heikkinen Kajaanista. Mä oon biologian opettaja Lehtikankaan koululla. Mä tykkään mennä töihin kävellen tai sit mä pyöräilen. Mut siinä me ollaan kyllä Jorman kanssa aivan erilaisia. Oho, ei ku vaan. Minä ajan kyllä paljon autolla. Minä tykkään siitä. Ihan järjetön. Hei! Se on semmonen meditaatiopaikka. Se on niinku omassa rauhassa, eikä tarvi välittää muista. Mene tieltä nyt! Se on niinku, siinä on niinku Jen läsnä. Tää on siis aina ihan sama tää. Että niinku tossa on toi selkeä jalkakäytävä, missä voi kulkea, niin nää tässä törnöttää niinku tässä koko ajan niinku tiellä ajan. Sinä aikana, kun me ollaan oltu naimisissa, niin mä oon nähnyt Jorman ehkä 2 kertaa menevän töihin muulla kuin autolla. Ja sekin kerta oli se, kun sen kortti oli kuivumassa sen ylinopeushässäkän takia. Se on niin, että kun auto on, niin sitä käytetään. Eihän meikäläinen nyt muuten pysty hommia tekemään. Niin. Mä oon viime aikoina ollut tosi huolissani Jormasta. Kun sillä on kaikki punaisella. Siis verensokeri, verenpaineet, hermot, kolesteroli, ylipainoakin on. No niin, pikkusen on tullut noottia lääkäriltä ja vaimokin on todennut, että pitäisi vähän saada kessiä pienemmäksi, mutta missäpä välissä? Jos mä haluan saada sen liikkumaan, mun pitää saada vierotettua se jotenkin tuosta Passatista. Minä ihan pikkuisin ajattelin auttaa kohtaloa. Että eikö se ole olemassa semmoinen sanontakin, että tarkoitus pyhittää keinot?